Oletko sinäkin aina kasannut telttasi väärin? Näyttääkö se aina tältä? Katson nyt Mehtämikon vinkit tunneliteltan pystyttämiseen. No niin, tämä teltan pystytys aloitetaan tietysti sillä, että löydetään sille sopiva paikka. Tässä on mun mielestä meillä nyt sopivan tasainen alusta, mutta mitä siinä on hyvä tarkistaa, niin tietysti pienemmät risut kannattaa ottaa pois alta. Ja toinen, katsotaan ettei tuossa yläpuolella ole puita tai muuta, mistä voisi tippua oksia tai sitten talvella lunta sen teltan niskaan. Sitten tärkeä asia oikeastaan tunneliteltan asemoinnissa on se, että se tulee tuulen suuntaisesti. Täällä ei nyt hirveästi tuule, mutta kuvitellaan, että tuuli tulee tuolta päin, jotenka silloin me saadaan tunneliteltta pitkittäin siihen tuulen mukaisesti. Ja jos kovasti tuulis, niin me otetaan täältä yksi lenkki tästä teltan alakulmasta ja lyödään se kiilolla maahan kiinni. No niin, ja täältä kun tulee näitä tyhjiä telttapusseja, kiilapusseja ja muuta, niin ei jätetä niitä lojumaan. Ne lähtee melko äkkiä tuulen matkaa, jos vaan niille antaa mahdollisuuden, niin tasku on esimerkiksi hyvä paikka säilytellä niitä. Sitten täältä löytyy telttakaaret. No, tämähän on hyvin solmittu. Tunneliteltathan on yleensä hyvin samanlaisia kaikki pystyttää. Niissä ei isoja eroja ole, että melkein suuri on kaarien määrä. Mulla on tässä Hellsportin 3 hengen Fjellheimen. Siinä on 3 kaarta, jotka ovat värikoodattuja, kuten tunneliteltoissa yleensä. Katsotaan, että nämä kaaripät, täällä on muuten aivan todella löysät nämä kuminauhat. Jos teltan kuminauhat on tämmöset ei kovin kireät enää, niin silloin kannattaa joko lyhentää niitä tuolta päädystä tai lopulta vaihtaa ne kokonaan. Ne on niin sanottu kuluva osa. Ja nyt mä melkein tekisin sen lyhentämisen. Varotaan, ettei tuo karkaa vaan tonne sisään takaisin. Lyhennettä ja tehdään tänne vaan uusi solmu tänne päähän, niin pitäisi olla sitten meillä taas hyvä kaari. Vähäksi. Nyt toimii kaaret paremmin, koska yleisin tapa tuhota teltta tai ainakin telttakaaret on se, että kun niitä laitetaan kiinni, niin ne jää tällä tavalla auki. Ja nyt tästä jos lähtisi kaarta vääntämään, niin se ei kestä sitä. Se hajoaa ja pahimmassa tapauksessa repäisee tuon telttakankaan rikki. Jotenka se on syy, miksi tuon kuminauhan täytyy olla kimmosa vielä. Ja yhtään roskaa ei jätetä sitten maastoon, muistetaan se. Pian pois. No niin, ja tässä meidän esimerkkiteltassakin, niin täällä on keltainen merkki alakulmassa tuossa kaaritunnelissa, niin sinne tulee keltainen kaari. Ja nyt muistetaan tässä vaiheessa, että sitä ei vedetä sitä kaarta sieltä missään vaiheessa. Se työnnetään, jos se jää jummiin, niin koitetaan varovasti työntää se läpi tai ottaa kokonaan pois, koska tässä vaiheessa nyt jos vejetään kaarta, niin sinne jää taas näitä rakoja ja se ei kestä sitä käyttöä. Eli pidetään ne kaikki kaaripätkät yhdessä ja katsotaan, että ne yltää tänne kärkeen ja pysyy siellä. Mulla on tapana varmistaa se sillä tavalla, että mä työnnän tuon päädyn tuonne maahan. Se ei karkaa sieltä se kaari ja sitten vedetään tämä kangas tähän päälle. Ja lopussa täällä on tämä tuluppa siihen. Näin. Ja nyt meillä on tosiaan yksi pääty maassa kiinni. Ja seuraavaksi pistetään sitten vastakkainen pääty. Vejetään tämä teltta suoraksi ja kireälle. Ja kiila tulee semmoisen noin 45 asteen kulumaan. Ja työntämällä vaan tuonne maahan. Jos siinä on kivi, niin pikkusen siirretään. Sinne se uppoaa. Tässä alakulumissa on kiiloille kiinnitykset, mutta niitä ei yleensä tarvita. Tärkeämmät on nämä niin sanotut myrskynarut. Laittakaa nämä aina kiinni.
Tässä vaiheessa saattaa tuntua siltä, että no eihän täällä tuule, ei täällä mitään myrskynaruja tarvi. Mut koskaan ei tiedä, se voi aina ruveta tuulemaan. Ja toisekseen sitten niin vähänenkin tuuli alkaa lepattaa telttakangasta ja se ei nukkuessa kuulosta mitenkään miellyttävältä, niin tällä me saadaan vähän hiljaisempi yö meille aikaan tuolla. Ja tässä se kuluma voi olla kans teltasta katsottuna noin 45 astetta. Pikkusen ehkä tuulen suunnasta riippuen, mutta aika lailla näin. Ja tarkoituksena on nyt tosiaan, että kaari on tasaisesti kiristettynä. Eli ei näin. Nyt tuolla suunnassa on valtava veto, kaari on huomattavasti mutkemmalla ja kyllähän se siitä vääntyy. Ajatuksena on se, että kangas on tosiaan tiukka, niin vesi käytännössä vaan valuu siitä pois, siihen ei kasaudu mitään lammikoita. Mutta sitten minkä nämä nailonkankaat tekee, niin kastuessaan ne venyy. Jotenka sitä joutuu sitä telttaa todennäköisesti jossakin vaiheessa pikkusen täältä näistä naruista kiristämään lisää, että tuo kangas pysyy tiukkana. Mulla on tapana itellä sitten säilyttää näitä telttapusseja täällä apsidissa, eli teltan eteisessä. Täältä ne ei kuitenkaan karkaa. Ja sitten päädyissä on tuuletusräppänät. Nämä aina mahdollisuuksien mukaan auki, jos vaan tuuli ja lumitusku sallii. Niin auki nuo, niin ilma kiertää ja ei kerry kosteutta tänne sisälle. Näin, tuuletus on auki. Ja sitten pää tulee tähän apsidin puolelle, koska varsinkin pidemmillä henkilöillä, niin jos pään pistää tuonne, niin kyllä nuo telttakankaat painuu tähän läpättää oikein kivasti, niin minä ainakaan siitä tykkään. Elikkä pää tulee tänne. Ja nyt sitten kun on saatu teltta pystyyn, niin päästään purkamaan se. Nyt pitää kiilat vaan irti. Sitten löysetään täältä kaaret ulos kaikki. Ja tässä vaiheessa moni alkaa vetämään näitä kaaria täältä ulos, mutta tuloksena on usein se, että se katkeaa täältä jostain keskeltä ja se hiastaa ja vaikeuttaa tätä toimintaa, joten mulla ainakin itsellä tapana ottaa kaaret ulos täältä toisesta päästä, tuetaan tuohon nappaa vasten tämä kaarenpää ja vedetään kangas pois tästä päältä. Nopeaa ja helppoa. Ja sitten kaaret, niin se on järkevin laittaa kassaan tästä keskeltä. Ja aina pätkät kerrallaan. Se on nämä kuminaat tässä teltassa on semmoset, että vaihtaisin ne kotona tämän reissun jälkeen uusiin. No niin, ja teltta pakataan tänne sen pussiinsa sullomalla päädystä aloittain. Mutta itse olen ruvennut käyttämään semmoista niksiä, että pakkaan sen kuivapussiin. Koska mä sillä tavalla saan teltan vielä näppärämpään pakettiin, mutta silti sullomistaktiikka on edelleen ihan sama kuin teltan omaa pussia käyttäessä. Ja näin päädystä lähdetään vaan sullomaan. Et jos me viikattais tämä teltta tuonne, niin se sen ulosottaminen ja pystyttäminen huonolla kelillä olisi huomattavasti haastavampaa ja riskialttiimpaa. Nyt tuolta viimeiset kiilat ylös. Ja nyt me jätetään yksi tämmönen päätylenkki tähän suoraan hollille, että jos tulee paha paikka, niin me saadaan tämä suoraan vejettyä täältä ensimmäisenä ulos ja kiila taas maahan. Se jää tuohon päällimmäiseksi. Ja nyt vaan teltta on sisällä. Ja nämä voidaan nyt pakata sitten vaikka rinkan sivutaskuun. Se oli siinä. Ja kokeillaan tässä nyt vielä sitten lopuksi, että miten kauan siinä tunneliteltan pystyttämisessä suunnilleen yksinään menee.
Valmis! Se on, nämä kuminaat tässä teltassa on semmoset, että vaihtaisin ne kotona tämän reissun jälkeen uusiin. Ei ole vaikea temppu. Mistä kuminauhoja saa? Kaupasta. Ei nyt mainostet. Ei meillä ei ole vielä sponsorisopimusta. Niin